Hyvää huomenta. No niin, elikkä hyvää huomenta. Tölkkiesittely toukokuussa. Tämä tässä on Voi kukka. Se on tunnettu kasvi toukokuun lopussa. Elikkä sanotaan nyt varmuuden vuoksi, jos katsojalle on epäselvää, mikä kuukausi on kyseessä, niin nyt on toukokuu. Sen voi myös siitäkin päätellä, ja nyt on toukokuun, jos ei tiedä, mikä toukokuun alku vai loppu, niin nyt on toukokuun loppu, ja sen voi päätellä tuosta videon alussa ääniraidalla kuulusta satakielen laulusta. Mikä sattuma, että se tulikin juuri, ihan sattumalta olin tällaisessa mestassa, ihan tuurilla. Kävelin tuossa vaan ja olin just ulkoiluttamassa koiraan ja sitten aina kun mä ulkoiluta koiraan, mulla on tölkkejä, reppu täynnä ja kameraa ja jalusta. Niin sattumalta, no kuvataanpa sitten video tässä samalla ja sitten sattumalta satakielilauloja. Aika jännä sattuma. Joo, tosiaan tässä on tölkki, nimeltä tämmönen tölkki. Sitten tässä on nämä nämä tölkit. Sitten tässä on tällainen vadelman juttu, mikä osuu koko ajan tuohon käteen. Sitten tässä on tällainen tölkki. Tässä on ruosteinen fantatölkki. Seven Up-tölkkejä, kaksi kappaletta. Toinen on eri värinen kuin toinen. Flintstones-tölkki. Tämä minun mielestä on hauskan näköistä, kun on paljon voikukkia, mutta tuo maito, mitä tuolta tulee, niin se ei ole niin mukavaa. Sitten uhrataanpas, ei tuosta etualalta saa uhrata. Täältä takaanta voi uhrata näitä.
Elikkä näistähän kuuluu semmonen hauska ääni, kun näihin puhaltaa. Jotkut ihmiset eivät saa soimaan näitä. Mutta minä saan jokaisen pillin soimaan. Fanta. Fix grappe. Olut. Aurinko meni pilveen. Amiraali. No niin, elikkä unohdin semmoisen pienen jutun, kun tää oli olevinaan hirmu hyvä idea tehdä tölkkiesittely satakielen laulaessa taustalla, mutta eihän siinä saa samalla itse puhua. Se olikin vähän, ei se ollutkaan niin hyvä idea, mitä mä luulin. Mutta ei se kauan, se just tossa se muuten huomattiin, että se ei kauan laula, se laulaa vaan vähän aikaa ja sitten se taas vaihtaa paikkaansa. Kohta se taas 10 minuutin päästä se taas laulaa ehkä tuolla jossain toisessa mestassa, tuo jonkun matkan päässä. Ja aurinko ei saa samaan, kaikki ei saa mennä niin, eli auringon pitää mennä pilveen, jos kaikki muut asiat on kohillaan.
Mutta toisaalta nyt ei tule mitään varjojuttuja häiritsemään. Gösser. Kesä ollut. Kronenburg. Off. Frisco. Koff, mutta eri värinen kuin äskeinen. Tämä on musta, tämä on punainen. Anarkistin värit. Minähän olen anarkisti. Löwenbräu. Jahas, sitten aurinko alkaa tulla esiin, kun video alkaa lähestyä loppuaan. Tehdään tästä sitten 2-tuntinen video, niin kyllä se jossain vaiheessa paistaa. Laitetaan noin takaisin, sitten taas otetaan uudestaan ne esiin. Niin kauan tässä ollaan, kun akku riittää. Niin kyllä se jossain vaiheessa, kun tossa on niinku, se ei ole täysin pilve, höpö. Tuborg. Mohren. Iseber. Et sä pääse pakoon, Sprite. Sä oot siinä vaikka väkisin. Niin, eli sanotaan nyt vielä, että tämä on se kaikista hienoin tölkki. Aina tästä lähtien kaikissa tölkkiesittelyissä tämä on siinä niinku keskiössä koko videon ajan. Eli se on repun päällimmäisenä, että se tulee ensimmäisenä käteen.
Oh, tulipas liian aika myöhään tämä lövenbräy. Tää olisi pitänyt tulla aikaisemmin. Pepsi Max. Pommak. Noin. No niin. Näitä on ehkä vähän liikaa. Aika vaikea saada kaikki kuva-alan. Onks toi kuva-alas? On. Joo, tämmönen tölkkiesittely tällä kertaa. Vai sanotaanko nyt taas, että tällaiset psykoosit tällä kertaa. Lörptelän. Nyt se satakieli on taas tuolla. Joo. Näihin kuvia tunnelmiin täältä tähän. Näihin kuvia tunnelmiin täältä tähän.